Hei moi, mä oon Janina. Mä oon toisen vuoden automaatio- ja robotiikan opiskelija. Tänään mä toisin teidät mukana näyttämään, että minkälaista tää voisi olla silleen konkreettisesti tää opiskelijoelämä tässä aiheessa. Mulla ei ollut ihan heti selkeää, että minä alalle mä menisin opiskelemaan lukion jälkeen. Siinä vähän kävi niin, että käväsin vähän väärällä alalla, josta sitten päätinkin, että tää ei ole se mun. Ja lähdin sitten tätä alaa hakemaan, kun kuulin siitä kumppaniltani. Ja ahkeran opiskelun jälkeen pääsinkin sitten vuonna 2022 pääsykokeiden kautta tänne. Ja en ole kyllä oikeasti yhtään katunut tätä päätöstä. Eikös lähdetä kampukseen? Jees, päästiin taas sisätiloihin. Tosiaan nyt ollaan tuostalolla. Suurimman osa ajasta mä pyörin täällä erinäisissä luokkatiloissa, ryhmätyötiloissa tai sitten ihan vaan tällaisissa varattavissa opiskelutiloissa. Mutta nyt mä menen tuonne kolmanteen kerrokseen. Siellä löytyy tietokoneluokka, jossa on oikeat ohjelmat mun tämän päivän hommille. Tässä alassa mua erityisesti viehätti se robotiikan osa-alue. Se on niin mielenkiintoista nähdä, miten erilaiset koneet niin kuin toimii ja oppii itsenäisesti, ja halusin tietää silloin asiasta enemmän. Ja se oikeasti tuntuu, että tässä ymmärtää silleen teorialla tasolta asti, että miten se oikeasti rakentuu ja miten se toimii ja miten sitä sitten pystyy myöhemmin ohjaamaan. Ja se on oikeasti mulle mielestä todella hyvä kokonaisuus. Mä oon huomannut, että alussa opiskellessa on muutamia eroja siihen, kun oli lukiosta. Ensimmäisenä ainakin tulee mieleen heti se, että täällä ne on itsenäisimpiä nämä opinnot ja sellaiset apupyörät otettu pois. Mutta sitten toisaalta taas se on niin paljon palkitsevampaa, kun sitten oikeasti ymmärtää sen jutun sille alusta lähtien, että miten tämä toimii. Sitten mä oon huomannut, että sitä onkaan monipuolisemmin. Että sitä saattaa olla esimerkiksi luennon, laskuharjoituksen tai vaikka sitten ohjelmointiprojektin tai laboratorion muodossa koko kurssi. Tämä vaihtelu ainakin mulle sopii silleen paremmin. Että se pitää mun mielenkiinnon paremmin ja sitten mä näen silleen oikeasti, miten se teoreettinen asia muuttuu silleen konkreettiseksi silleen myöhemmin. Ja se on mun mielestä oikeasti tosi hienoa. Tosiaan tällä hetkellä mulla on suhteellisen tyhjä lukkari, sillä tosi suuri osa mun kursseista on sellaisia itsenäisen työn kursseja tällä hetkellä. Se määrittää mulle tosi hyvin sen, että milloin mä haluan niinku mennä ja tulla niinku kursseilla. Ja sitten mulla on tosi hyviä aikaa esimerkiksi vapaaehtoishommille ja vapaa-ajalla muutenkin. Okei, mulla alkaa olla aika tässä kohta loppu ja lounasaika alkaa kohta puoliin, niin eikös lähdetä kävelemään sinne päin? Nyt mä jatkan tosiaan opiskeluita vähän eri kurssin parissa ja sitten lähden kotiin. Nyt on opiskelut opiskeltu tältä päivältä ja aika kääntää vähän vapaa-ajan puolelle. Mulla on tosiaan tässä illalla vielä vähän tapahtumaa ja sitten tulin tänne kotiin vaihtaa haalarit päälle ja sitten pyörähdin takaisin sinne kampukselle päin. Tosiaan mä huomasin alussa aloittaessa, että täällä opiskelijakulttuuri on ihan todella isoa ja se kukoistaa ihan todella hienosti. Kaikki, jotka haluaa siihen mukaan, on tosi tervetulleita ja sinne on tosi helppo aina päästä mukaan kaikkiin juttuihin. Täällä on ihan laidasta laitaan kerhoja, ihan shakista ja musiikista retkeilyyn ja tyyli-ilmailuun asti. Ja no se takaa ihan sikahyviä, että löytää just sen oman juttunsa täältä jostain. Tykkäsin ensimmäisenä vuonna ihan todella paljon niistä tapahtumista, mitä meille järkättiin. Ja siellä mä sitten törmäsinkin mun rakkaisiin kavereihin, joiden kanssa mä oon vielä tälläkin päivänä. Hei tosiaan, kiitos vielä kun seurasit tätä mun nopeata päivää ja toivottavasti nähdään syksyllä sitten orientaatioviikon merkeissä.